Oikein loistavaa päivää juuri sinulle, sillä tervetuloa Disco Elysiumin pariin. Olettaisin, että voidaan tässä vaiheessa poistua meidän kirkosta. Se on kyllä ihan kiva. Meidän fashioni tällä hetkellä meillä on vähän rajallinen fashioni. Tähän kokonaisuuteen kuului hattu. Tähän kuului hattu, mutta me annoimme sen hatun yhdelle tytölle, joka ilmeisesti oli kylmissä. Meillä toki löytyy pipo, mutta se ei ehkä pitääkö me laittaa tuo pipo päähän? Tarvitaanko me retorikkiä? Mä en ole varma tästä piposta. Reaction speed voisi olla ehkä ihan ok. Mutta toki meiltä löytyy tää, mutta sitten suggestioni putoo siitä. Onko meillä mitään muuta hattua? Pain threshold. Mutta sitten taas toisaalta necktie, niin Inland Empire, se on mun mielestä aika kova. Toki Pain Thresholdilla me voidaan päästä siitä. Me saatiin uudet kengät. Ne on tällaiset Mesk Bangers Red Brogues. Ja. Ehkä mä otan ton hatun pois. Mä rokkaan meidän hulmuavaa tukkaa. Sitten mä oon totta kai nämä kumihanskat vielä kädessä. Hirveä kravaatti. Ja patrol-takki. Olemme poliisit sekä host. Näistä housuista meillä ilmeisesti tuo ajatustyö on vielä. Se on 84%, eli se on tulossa. Physical instrumentti putoo kahdella, kun me saadaan ajatuksen juoksu kasaan, mutta eiköhän se siitä mene kans. Pähkinöitä pari olutta edes kysytty papereita, vaikka on ihan kakara. Voi olla kysymys. Mut sit jos olisi kysytty, niin sekin olisi ollut kans puheenaihe sitten. Että hitto, kysyvät papereita, vaikka selkeästi olen aikuinen. Menet tää peli kokonaan ohi. Mikä takia tuo sun hahmopotretti alareunassa näyttää siltä, kuka olisi maailmanlopun krapula? Koska sillä on. Nopea briefaus Jopelle tästä pelistä. Tää on siis Disco Elysium. Tää peli alkaa siten, että me herätään kalsareissa hotellihuoneesta, mikä on paskottu ihan täysin. Meillä on aivan jäätävän hirveä krapula. Ja tää ilme on se, kun me kohdattiin itsemme peilistä, ja me ei saatu mitään muuta aikaiseksi kuin tällainen virne. En tiedä minkä takia, tää hahmo ei tiedä, mutta meillä ei riitä henkinen eikä fyysinen kapasiteetti poistamaan tätä virnettä meidän naamastamme. Ja hotellihuone ihan paskottuna, me saadaan vaatteet kasaan ja lähtee katsoa, että mikä tilanne. Hotellis alakerras kaikki vihaa meitä. Ja sitten niin käykin ilmeisesti selville, että me ollaan poliisi, joka ollaan menetetty muistimme, koska me ollaan ryypätty niin helvetin kovaa. Ja hotellin takapihalla roikkuu mies puussa hirtettynä, jonka murhaa me ollaan tultu ratkaisemaan tyyliin pari viikkoa sitten. Ei nyt ihan viikko sitten, muutama päivä sitten, en tiedä. Mutta sitten me ollaan vaan kännätty, me ollaan hukattu meidän virkamerkki, me ei tiedetä kuka me ollaan. Me ollaan hukattu meidän virka-ase sekä meidän vaatteet myös. Me ollaan ajettu meidän auto jorpakkoon. Ja. Nyt me yritetään selvittää tätä murhaa. Kim on toisesta poliisiyksiköstä tullut meidän avuksemme tänne. Hän on myös poliisi. Mutta sen sijaan, että me ratkaistaan sitä murhaa, niin me ollaan tällä hetkellä juttelemassa jollekin organisoijille, jotka haluaisi perustaa entisen kirkkoon tällaisen mikähän helvetti se nyt oli? Mikä se musiikki oli? Mutta jonkunnäköisen klubin. Hito hyvä peli. Sellaisena varoituksen sanana kaikille, että tässä ei tapahdu mitään. Me ollaan siis pelattu tätä nyt tänään taas 4 tuntia. Me ollaan nauhoitettu, ei kun 3 tuntia me ollaan nauhoitettu. Me ollaan 4 tuntia striimiä kaiken kaikkiaan. Yhdessäkään jaksossa ei ole oikeasti tapahtunut yhtään mitään. Tää on vaan pelkkää dialogia, hauskuttelua, siistiä tunnelmaa, hyvää draamaa. Tää on vitun loistava peli, mutta tää saattaa olla tosi tylsä striimi katsottava. Mutta mua ei tällä hetkellä ei se kiinnosta, kun mä haluan pelata itse tätä peliä. Ja tää biisi kyllä vähän silleen niinku väkisin tunkeutui aivolohkoihin. Mä olin alkuun silleen, että tää on hirveä biisi, mutta kun tässä hetken aikaa tää kuuntelin. Niin Nickplay, tää on sitä. Tää on samaan aikaan yksi parhaita pelejä, mitä mä oon koskaan pelannut tähän mennessä, mutta mä ymmärrän sen, että jos tätä ei jaksa katsoa striimeissä tai YouTubessa.
Tänä päivänä kuitenkin sisältö pitää olla aika toimintarikasta ja sellaista, että pysyy mielenkiinto. Mutta todella loistavaa kirjoitusta ja aivan helvetin kova peli, siitä ei pääse mihinkään. Sen takia mä en ole hirveän paljon tästä striimannutkaan, koska mä tiedän sen, että katsojaluvut on aina pienemmät ja chatti on hiljainen ja ei jengiä silleen hirveästi kiinnosta, mutta hyvä peli kuitenkin. Haluan palvella myös niitä kourallista, ketä tää lämmittää. Hi again. So, how things going? Kyseessä tosiaan on siis vielä Jopelle roolipeli. Roolipeli, eli esimerkiksi tällä hetkellä meillä on me juteltiin tälle porukalle ja mulla jäi sellainen fiilis, että ne ei kertonut ihan koko kuvaa. Tää ei ole ihan se, mitä ne vähän niinku kusetti mua. Niin tässä on nopan heitto, missä tällä hetkellä on 8% chanssi. Maybe everything isn't quite as you've been told. Take a moment to analyze. Me saatiin tosta niinku plussapisteitä noista asioista, mitä me huomattiin täältä. Koska tuli logiikka, täällä näkee, että meidän logiikka on ainoastaan 2, mikä on tosi huono. Se ei ole meidän tyyppinen, se ei ole meidän hahmo. Me ollaan enemmän tällainen psyykkinen tyyppi. Ja Sitten jos me mennään tänne, niin vaatteet antaa eri asioita. Esim. Tää takki antaa meille logiikkaa, me voidaan lyödä se päälle. Tuo hattu antaa logiikkaa, me voidaan laittaa se päälle. Tosta on draamaa. Nuo lasit antaa myös logiikkaa, voidaan laittaa ne päälle. Ja that's about it. Ja me voidaan uudestaan ottaa tää keskustelu. Niin se on nyt jo 42. Joo, tässä voi save-skummaa, mutta mä en halua save-skummaa. Proffalle kans loistavaa. Jos heitto epäonnistuu, niin se jää lukkoon. Jos me laitetaan piste, levelillä logiikkaan piste, niin me saadaan uudelleen mahdollisuus. Mut mä otan nämä muut dialogit eka kyllä. Hahmot sekä niiden story on se, mikä tässä pelissä kiinnostaa, jos haluaisi vaan tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Joo, se on kyllä, siis nämä on aivan älyttömän loistavasti kirjoitettu, nämä kaikki hahmot. Ja tää on tosi synkkä, tosi raskas peli myös pelata. Mutta tää samaan aikaan myös tosi kaunis peli, monella osa-alueella kyllä. Mutta I know Noid has his signs, but what's the deal with the egghead there? He's a quiet man, mostly communicates through music and by being a master of ceremonies. What's master of ceremonies? You know, a host, a declaimer of slogans. He's a performer, gets the people going. How do you communicate with him? Well, he's just kind of here. I don't really know how to communicate with him. Have you ever really talked to him? Yeah, sometimes. When I stumble and find my way into his center, you have to hear a lot of hardcore to the mega first though. The man smiles mysteriously, choosing to let the beat speak for itself. Ja sitten tässä dialogissa on tällaista, esim. Nyt tulee tämmönen continue, se on keltaisella värillä, eli se on joku mun motoriikan taito, mistä tehdään niin sanotusti noppa-checki, että ymmärränkö mä jotain. I get it. He's a puzzle. Joo, kyllä. Eli interfacing, eli täältä meidän motoriikasta interfacing halusi puuttua tähän keskusteluun, eli tää on tällainen mun pään sisäinen ajatus. Ja me vaadittiin nopalla 10, ja me saatiin 10, eli me saatiin se läpi. Eli silloin mun interfacing tavallaan niin tajus jotain, ja me saadaan pikkasen lisätietoa siitä jutusta. Ja 42 on kyllä edelleen vähän. About the church, I checked it out. And? What happened? I talked to the crap man. Oh man! Who is he? What did you think? Seemed okay, to be honest. Very spiritual. Gave me this art lecture of alcoholism before rambling on and on about mother's love. Really? Interesting. What's he doing in the church? Just preaching and praying from the looks of it. He clearly enjoys the physical activity. Guy claims like a freak.
There's something sinister going under the building roof. I think he's getting high or something. Ei se kyllä, se on ihan... No matter. Is he gonna be a problem? Yeah, Noid is right. Let's get back to the point. What are we gonna do about him? Keskellaan taas. These guys will never catch him. You will never catch him. There's nothing to do. Of course he's a problem, he's a crap man. He keeps himself physical active, thinks spiritual thoughts and doesn't drink. Who am to evict such a person? We climb around there and guy will never catch him. Actually, he told me he wouldn't mind the nightclub at all. Mut kun mä en oo varma, haluanko mä olla vielä tässä näitten nightclub-jutus mukana ihan vaan sen takia, koska musta tuntuu, että ne vähän huijaa mua kanssa. Saves kummasin sen kerran, kun epäonnistui 97 heitto. Meillä on 198 on epäonnistunut ja se vitutti kyllä tosi kova. Ei vaan tuntunut loogiselta, että hahmo, joka on superhyvä asiassa X-fail. Siis joskus voi epäonnistua. Mäkin on siis ihan helvetin hauska ihminen, mutta ei aina ei lähde vitsit. Aina ei lähde vitsit kyllä. Jantsalle kanssa oikein loistava. Arvostan kyllä suuresti, että striimat tää peli. Loistava peli, maailman mielenkiintoinen. Tää on siis älyttömän hyvä. Mä ymmärrän ihan täysin sen, että jos ei tää oikein, niin kun, koska tää vaatii katsojalta myös tosi paljon sellaista niin sitoutumista ja keskittymistä, että tietää missä mennään. Ja jos nyt rehellisiä ollaan, niin eihän tää ehkä tällaiseen niin kuin, sanotaan tälleen niin kuin perus mainstream pelaajaan, kuten myös minä itse olen. Mä aika harvoin hurahdan tän tyyppisiin videopeleihin. Eihän tää esim. Tää visuaalisuuskaan nyt... Jotka tykkää vähän artsimmasta, niin varmasti arvostaa tätä. Tää on tosi häiriintynyt tänään kaikki, mutta eihän tää nyt silleen, että ihmisiä, jotka on tottunut katsoa jotain Call of Dutyä tai Skyrimia tai vastaavaa, niin eihän tän tyyppinen nyt oikein kolahda. Se on ihan fakta vaan kyllä. Täällä on kaverin kanssa DOS 2 vaikeammalla, saveskummat ihan jatkuvasti. Tulee sellainen tappeluita, mitkä ei mitenkään voi voittaa, niin pakko ladata. Kuollaan siis ekalla vuorolla yhteen tulipalloon. Joo, musta tuntuu, tuo ehkä saattaa olla vähän sellainen eri juttu. Mä en halua, koska mä haluan rakentaa tämän hahmon ja sen hahmon tarinan. Ja jos se epäonnistuu, niin se epäonnistuu. Niin, en lähde skummaamaan, vaikka se on täysin mahdollista. En tuu pelaan Baldur's Gatea varmaan koskaan. Se on vaan liian vanha peli mulla. Se on varmaan helvetin hyvä peli, mutta mulla ei, niin kuin on puhuttu aikaisemmin, niin mulla ei ole sellaista nostalgista tarttumapintaa siihen. Ja Metal Gear ei jossain vaiheessa kyllä pelaa ehdottomasti. Nämä pelaa ehdottomasti. Mut kun Ehkä mä heitän ton. I dunno, man. Doesn't it feel like a major hindrance to you? A spooky guy climbing around when all the guests are trying to have nice friendly hyper time? You're just going to have to live with the crap, man. I guess it's not a massive problem, now that I think of it. Everyone is welcome to dance till the morning light! Yeah! Maybe. I guess we'll figure something out. Okay, but what about the other spooker? The one in Grandma's clothes? Did you see her? I was using a mainframe when Suna, the former lead programmer for Forther's accident, appeared. A programmer? That's odd. What was she like? Did you ask her about the night? Sekin on ihan paskapelistä. Kyllä mä se joskus vielä pelaa uudestaan. She said you guys haven't been completely honest with me about your plans. Niin se on Anodic Dance, tää musiikki, mitä täällä soi tälläkin hetkellä. Come on, man. Who will you trust? The spooky programmer or us? We just want to make the world a better place. Feel the love! Get down and feel it! Joo. I'm really not feeling it at all. You'll get there, believe me. When we've got our gear set up, things will be flowing and pumping. Anyway, now that it's settled, how did she seem? I mean, disposition-wise, about the dance club idea. Yeah, Oda 9. Rocking it or dropping it? She didn't look like, not like the Anodic Dance Club idea. What a pity! That's my favourite thing in the world! And she doesn't like it at all! A shame. What can we do now? Do you see a way out of this jam and into a laser-lit future of dance and unity? Unity! Yeah!
She made it very clear that she won't leave until her own project is finished. And you can't just evict her? No, I won't evict her. We have to come up with a different solution. Look at you, honor man. No, Noid. He's right. Maybe we've approached it the wrong way after all. I'm sure there's a workaround. We can make a deal not to bother her. If that's okay with her, we only want to get in the church and spread the joy and ecstasy of music. The lines in the dark exist. Coexist. Hyvä egghead. At least Crabman seems like an advanced being. He's hard. He'll understand. Yeah, he can do his climbing thing in the tower. And the programmer, does she like Nordic dance music? She absolutely does not. Really, truly despises it. Egghead cannot believe what she just said. It makes him pump the jam a little slower for a moment. Oi. But then he returns to the full swing of it. Voi egghead parkkaa, se otti henkilökohtaisesti. We'll figure it Juon out. täällä on viintä. On kyllä, on If kyllä. existing fails, Tietteriltä kans we can always tervetuloa muscle takas. her out, right? If it's all okay with you, what do you think? If coexistence fails, you can always muscle her out. Emma rupea refuses to throw her out, but I can try to convince her. Excellent. Okei, se Good saadaanko luck, mä... my friend. 50, se on se vitun 58%. Pam, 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 pam. Saisinko mä niin... Ei oo helppo, meillä on yhtäkään 5-8 tänään. Offside, man. I saw getting us into the church would help. Sticker on the padlock. Can you tell me about it? A sticker? You mean the yellow one? Can you describe it to me? Interesting. He wants you to describe it, though he already knows what it looks like. Why describe it if you already know what it means? So I can hear you do it. Sometimes the outside gaze helps us reflect on things. Joo. Noid, don't bother our guests with your games. Piss off, Andre. Me and Mr. Cop are trying to discuss art. You shouldn't talk like that. Right, noted. Sorry. Anyway, what was it like? Kello on 4 ja meidän pitää soittaa siitä kuolleesta miehestäkin. An off-handed sorry, if there ever was one. Jep. Yellow circle the human face with X's for eyes and smile underneath. I think X's mean the guy is dead. Mä lähden tähän sen leikkiin mukaan kanssa. No siis mä oon sitä mieltä kans, että 5-8 ei voi epäonnistua. What did you want to know? Was I right? Is the dead guy smiling? Yes, you're the 23rd person to get it right. Nice. And I've asked 23 people. Looks like it's a dead guy smiling to the entire human Mä otan race. tän voittona kuitenkin tästä huolimatta. Why do you think that's so? We're all the same. Same eyes, same smiles, same death. He defeated history. We are living in the age of history, and in the eyes of history, we are always already dead. How can we ever smile then? Because history is Sitä biisi alive, kyllä oikeesti and brute so forsaa. is deaths. Brute forsaa korva käytävistä sisään ja se rupeaa vähän niinku väkisin tykkäämään tästä. The present moment and life are the hardcore. The hardcore expels death. Or maybe he's not dead. Maybe he's just really ecstatic about the beats. I think we should sell this. Better not mention it. Ehkä mä lähden tuon mukaan. It should be sold, but not by us. What makes the sticker so modern? Simplicity was brought to us by a classical solarist modernism, but that was a tasteful, harmonious simplicity, right? Itellä diskopelailu on tällä hetkellä yksi lemppari pelailuista Stupen puolella, mutta niin kuin sanoit, se vaatii paljon investointia pelaajalta, katsojalta, eikä välttämättä kaikkien mieleen. Se on kyllä joo, näin. Pitkä puhallus, me tarvitaan chatin puhallus, kun me ruvetaan heittelemään. Well, hardcore is not tasteful or outwardly harmonious. It's a warning shot.
This will be dangerous. The echo of man's loss haunting him. The sticker, the clothes, the music, same thing. You come up with this stuff by yourself. Not alone. Many people are thinking the same thing right now. We all see the same smiling dead guy in a couple of X's and a circle. And a curve. The beat is the same for all. I guess one could write an entire treatise on the thing. But what for? Are the signs all right now? Nah. Aha. Still strongly out of sync. Stage gamma disalignment. What? You heard me. Paska jätkä kyllä. Ihan. Siis toi itse on kyllä oikeas tempus. Ja viisille kanssa ei oikein loistava. Mä koitan nyt saada me uudestaan Eggheadin kanssa. Päästäänkö me tänne? When he looks at you, he squints as though you were the setting sun. This is hardcore. Say nothing. Hardcore! Still say nothing. Hardcore to the mega. Say nothing. Internally coherent. I was wondering if you knew who killed the mercenary hanging behind the Wilring Rags hostel. Tää on pakko napata. Tiedätkö, pudottaa se pommi vaan. Tää on siis se tää on se pääkeissi, mitä me ollaan tekemässä. Eli me yritetään selvittää, että kuka hänet tappoi. Tai me aika pitkälti ehkä voidaan jopa tietää, kuka hänet tappoi. Tai pääepäilty on, mutta Good morning, yeah! 1, 2, 3, Yeko Kata, the place to be! What the fuck? Why is the Yeko Kata the place to be? What does that mean? Yeko Kata is a hardcore place! Let's go. Vittu mikä sompaa ja tuokin on kyllä, siitä ei pääse mihinkään. Saatiinko me tänne kun tehtävä? Onko se Dones? Ei se Doneissakaan, okei. Mä käyn juttelemassa vielä sille tälle naiselle tästä tilanteesta. Mua harmittaa se, että me annettiin meidän hattu sille, mutta se ei pidä meidän hattua. Se on locked. Niin tää, me saatais empatialla tuo auki, kyllä. My associates. Uskallanko mä ottaa just answer the question, please? Sorry. I just Okay. don't tell people about my friends and Joo. who they are and so on. I don't provide information on them. Selvä. Don't know what makes you think it'll be any different later, but... Chatti muistaa empatia. Okei, mennään koittaa 58 heittoa. Sehän on täydellinen. Sehän on pakko onnistua. Nyt me tarvitaan jokainen chatissa yksi Merk Bless tai useampi Merk Bless chattiin, koska 58. Onko meillä mitään muuta enää? Mikä se oli? Hi again. Se on Logic. Okei, se on Logic. Onko meillä mitään? Voinko mä näitä mun ajatuksia vaihtaa? Onko meillä mitään täällä, mikä antaa... Ei, näähän mulla on kaikki käytössä, eikö oikein? Joo, eikä meillä ole logiikkavaatteet päällä. Meillä ei ole mitään muuta, missä on aina logiikkaa. Ja mikään näistä ei myöskään vie meidän logiikkaa pois. Ei, okei, noniin. Sillä mennään. 58. Se on helppo. So, how things going? Varpaat suussa. A number of things don't add up. Näin se menee. Ja kiitos, chatti. Let's take a look. How about gather around, kids? Okay, kids now. Okay, kids now, gather around. The young speed freak puts down a busted capacitor and looks at you. The one with the large head seems very enthusiastic about Fashion whatever statement you on have your planned. Oli just helppo. Their would-be leader is less amused. Sometime in the past, I'm not sure when and where, but betrayal was involved. I fell sick and became the shadow you see now. But before that, I have reason to believe I was police detective.
Niin justiin vaihtais. Sitten kun pitää käydä jossain esihenkilön juttelemassa, niin olisi sitten omat sellaiset speech-vaatteet, mitkä voi laittaa. But you still are. Thank you for your kind words, but everyone in here sees I'm a disgrace to the uniform. I was good enough in this job to be awarded the rank of Lieutenant Jefferson. I could have been captain. Imagine that. What happened? Disco happened. Okei, no ehkä, mä en tiedä kuseenko mä tämän, mutta melkein täytyy sanoa, että disco happened, koska sehän on tavallaan totta kyllä. Disco tapahtui ja me ollaan rappiolla. I smelled so impossibly sweet. It smelled so. Life tore me a new asshole. I did. I happened to myself. Tuohan nyt on melkein se todellinen. Okei, kyllä mä otan tän. I happened to myself. That's a real downer. Now, obviously, that might as well have been 1,000 years ago, but there's still some detective left in me. The young speed freak is silent. He senses something is wrong. Suna said you've been lying about your plans. Your answer was very unconvincing. This isn't the making of a club. It's tent full of laboratory equipment for manufacturing drugs. Se on se juttu. Se on se juttu. Koska kyllähän täällä nyt on tätä. I have no idea how you arrived at that conclusion, but it's wrong. Look, we even have speakers. One speaker. They have one speaker. Yep. Where is his friend? Did he lose his friend? You have no headphones. Would Asil need her headphones to spin tape? That nosafedin is here for active ingredient. Distilled water, cornerstone of a clean lab. The ether in the air. Useful solvent, good for getting acting agent out of the solution. Mutta jos meidän perceptioni puhuu tästä kaiuttimista, niin ehkä me heitään sitä, että where is his friend? Did he lose his friend? What do you mean, friend? The other speaker. You have only one. It's a one-speaker system. It's monodynamic. You wouldn't know the first thing about sound reproduction in anodic music. Okay. Other speaker. Sitten mä otan kyllä tämän, koska Esiilihän halusi, hänellä oli kuulokkeet, mutta nää tarvii nyt johonkin ehkä. You have no headphones. Would Asil need her headphones to spin tape? What do you know about spinning tape? Nothing. Sitten ruvetaan laittaa vissiin totuutta tän. He said it was for his nose. What more do you want? And of all cellular-based life, what's your point, Lawbringer? Make up your mind. First it's the sweat, then it's the ether. Smiles nervously. There is no need for me to pile on any more, is there? No shit. He sounds tired. You tried to use police detective to set up drug lab. Come on, that's... Execution. Preposterous? Against the law? Punishable by summary execution? I meant to say, not true. Suna said you've been lying about your plans. Your answer was very unconvincing. Koska tällaista on meidän proceed. Fuck, man. It's difficult to get along with some people, but we're trying to make an effort. We are on a mission here. What are we going to do with you? What do you mean, do? Nyt please, onnistu. There's resignation in his voice. He's almost ready to drop the act. It wouldn't take a lot of pushing. Okei, nyt täytyy valita tarkasti tää homma. Kaikkipäivä ostin, koska oli kakkipäivä, ostin myös 30-lapulla Kuningatar pullapitkon kova. Päivästä oli peräti huomiseen asti, mutta voin kertoa, että pullapitko ei tule näkemään edes keskiyötä. Se on oikein. Se on oikein. We do this lawman style. First you tell me everything, then I pass judgment.
You tell me what's really going on and we'll work from there. I can be lenient. I don't really care, I just wanted to crack the case. Do what the... Kyllä mä... Kun tässähän siis mun Härin tarina on se, että hän on rappiopoliisi, hän on kussut ihan kaiken, mutta mun ohjaksissa mä yritän saada hänet tavallaan niinku redeem. Niin kyllä me hoidetaan tää nyt sillä niin kuin by the book. Or else. Audible clank as the let wrench drop into his toolbox. Dirtiest cop this side of the river. We'll see. Now speak. Ehkä mä Okay, man. Okay. Okay. Things are just so hard for an entrepreneur in this city right now. It's not like we lied when we said we want to turn a church into the wickedest club in East Revershow. Because we do! We totally do! We just need to turn it into a speed lab before. To get our foot in the door. And why did you need me? Like I told you, spooky arseholes moved in while I was getting all this stuff together. A month ago, the place was empty, and now it's all spooked up. They're not really spooky, are they? No, man. They're spooky, all right. It's just that they would also probably... Ei ne oo jutellut heille, he ei oo spooky millään tavalla. Paitsi tyyppi siellä katorajassa oli kyllä ehkä vähän. But the sign was way off too! I couldn't feel the love at all! Whatever you think is right, sir. But please, we were only trying to make a living. This is it. Judgment time. Judgment time. Give me your cash. Ask for pride first. Back up and report to Persing 41. Tiedätkö, kyllä me tehdään pidätys. Mä vaan mietin, että kuuluuko tuo pihan tyttö, sehän on tähän porukkaan kanssa, mutta onko se kuinka mukana tavallaan niin kuin tässä hommassa? Mut mä teen pidätyksen, koska mä olen poliisi. Mä näen, ei oo viattomia nuoria. Nää täällä perustaa huumelaboratorio. Mä pidätän nää. Mä mietin, että me voitais myös niinku ajaa ne pois, mutta mä teen pidätyksen. Se on se juttu. Back up and report to Precinct 41. Arrest them. No, please! The one with the large head presses stop on the tape player. In the silence, you can hear the wind howl outside. There needs to be a club for Nordic music in there. Everyone hates each other. Everybody hates it here. It's all just drugs and we're slaves and I can't. We are running out of time. Without his smile, he looks heartbroken and older than thought he was. Mut siis tehän tuotte huumeita lisää. He looks almost as old as you. Kova. We need a win. I promise you this will be a win. We won't cook speed in there. We'll do it clean. We'll do it true. We'll do it sober and real and beautiful. This will be a victory for the light. Ei hitto. Ei hitto. En oo mikään fasist. Se, siis tiikeri, se, että jos sä haluat ylläpitää huumelaboratoreja, niin se on ihan sun juttu. Fine by me. Mut mä en tykkää siitä, että nuorisot, että se kokkailee täällä ja saastuttaa jo entuudestaan. Ja vielä tolleen niinku maalaa sen sellaiseen niinku hyvään kuvaan. Se on Jeter, just näin. Se on just näin. The law is the law. If you avoid the call, we will consider the fugitives and hunt you down. Niinhän ne sanoo, että ne vois dropata. Mutta kun mä en oikein usko siihen ehkä. Ja plus toisekseen sitten
programmeri ei myöskään. Tokihan hänkään siellä nyt ei loputtomiin oo. Mut mä kyllä pidätän nää. Mä pidätän nää. Se on se juttu. Se on se juttu. No! What does that even mean? Okay. What happens at the station? The case will be reviewed. You might get prosecuted or not. We'll see. Fine. I guess we're truly done. But first, I need to see all your identification documents. The would-be leader pulls out a card from his jacket pocket and hands it to you. Pete The name Andre. reads Pete Andre. His friend hands you his papers. The name reads Carl Holtzman. Jermaine van der Wijk. Mark the name down to your paperwork and hand each their form. I guess that's that. Jep. Pack it up, then. Hei! Tuliko tuolla joo aivohommat ollaan saatu aivohommat tehty. Se oli siinä. The 15th Indo-tribe. Noniin, katsotaan. Because there was. The 15th Indo-tribe was comprised of 8 kids from Forberg and North Jamrock, running from wild dogs in the valley, hiding scents under rocks, and stealing clothes off clotheslines, and sometimes even the copper wiring of phone lines. You may have been one of them. This must be a childhood memory. The 15th Indo-tribe was your Indo-tribe, set to rule in Celinda. The rest of the kids are dead now. Car accidents and drug overdoses. Only you remain. Tää bonaret me saadaan tästä. 10 cents for every green orb clicked. Learning cap for savior fire raised to 6. Okei. Okay. Sehän oli ehkä ihan silleen niinku ok. Ihan silleen ok. Toki siis mehän ei... Niin. Mikä meidän save? Se on 3. Eli me saatais nostettua se 6, niin me saadaan 9 se maks, mutta eri asia ruvetaanko me tekemään sitä. Ei mitään, siis ihan sellainen niinku perusnormipäivä, niin sanottu normipäivä. Ei mitään ihmeellistä, mutta viikonlopulta kun jäi viintä, niin mä ajattelin, että juodaan he vähän viintä. Se lähti se teltta helvettiin tästä. Se lähti myös se tyttö helvettiin tästä. Toivottavasti sitä ei pidätetä. Nyt morpes harmittaa chatti. Mitä sitä tyttö pidätettiin kanssa, koska se vaan halusi tehdä musiikkia. Teinkö sittenkin väärin? Mietin mä tässä. Teinkö sittenkin vaarin? Ja hei, Vyybele kanssa oikein. Joo, mä juon viintä. Mä juon tänään viintä. Today is the wine day. Kun musta tuntuu, että se jotenkin se Neitonen tossa oli vähän silleen niinku eri porukkaa, niin sanotusti. Ei ne kaikki halunnut tehdä. Nyt on tiistai, mutta kun sä oot työtön, niin sulla ei päivillä ei mitään merkitystä. Kaikki on vaan samaa sumua. Niin hyvä juoda viintä. Hei, tuli tällainen. You see that seagull up there? Remind you of anybody? Kim. No one comes to mind. You and the seagull are just alike. Minkä takia endurance rupeaa? Why am I like the seagull? Think about the seagull's story. Joo. It's one of endurance and adaptation. The seaside was paradise once. They were birds of that paradise. Then their paradise became shit city. And what did they do? They became urban survivors, eating burgers out of trash cans, killing and eating pigeons. No time for that sentimental bullshit. They're hustlers, getting shit done. They're one pair of track pants away from gangsters, just like you. Fucking right, whatever it takes to survive, I'm the seagull. Sure, inside. But outside, it's a tough world. You've got to do whatever it takes to survive. And you do. Question is, will you admit that to yourself?
En mä kyllä tee. En mä kyllä tee. Onko tää vaan... Nyt rupes kiinnostaa. Onko tää vaan tavallaan, että sä saat niinku uudelleen? Okei. Okay. Tää nyt ei mennyt ehkä niin, mitä mä halusin. Exactly. The seagull does what it takes, and so do you. You've got that same spirit in you. When the time comes, you push yourself. Ei pidä paikkaansa. Ei pidä paikkaansa, kyllä. Ne on tosi upeita pieniä hetkiä tällaiset. Tykkään kyllä suuresti. Yhdistellä loppulemä rikollisia, kun julmasti heitettiin linnaan, vaikka halus vaan mitään hauskaa. Mut hei, elämässä ei ole tarkoitus pitää hauskaa. Elämässä on tarkoitus selviytyä. ehkä myös kirkkoklubin ja huumeiden kokkailu voi olla sitä. Mut joo, vääriä valintoja. Vähän tekis meillä kyllä kans jotain pullapitkoa. Herkullista pullapitkoa. Onko näissä kaikissa jotain? No olihan niissä kaikissa jotain. Mä yhdestä. Ei, tuolla on viinaa. Siihen mä en halua koskea. Nämä kaikki jotain stashseja. Siis ilmasta rahaa löytyy joka puolelta. Kattokaa nyt. Sieltä löytyy vielä tällainen magnesiumi. Saadaan moraalia ylös. Tuo on... Miksi on keltainen? Siis meillä on jo 17, 18.25, sehän on parempi kuin juontajan budjetti. Eli... Olis pitänyt mennä kans poliisihommiin. Mä voisin käydä juttelemassa vielä tolle... Juttelemassa tolle suomalaiselle täällä. Joo, perinteinen punkkupulla, sitä ei oo kyllä hetkeä. Pullaa ja viintä. Yes, what is it? Those ravers won't be bothering you anymore. I arrest them because they were planning a drug trade. You arrested them? Jep. Didn't think the cops in this place had it in them. Meillä on kyllä. Meillä on vaikka mitä. Oliko täällä mitään? Ei täällä ole mitään. What about it? Joo. Great. Thanks. Yes. Kyllä. Onko se... Ei saa juosta kirkossa. Älä juokse kirkossa. Ei oo kattomiestä. Kattomiestä täällä enää kyllä. Voileipäkakku olisi kyllä hiton kova tässä vaiheessa. Mut nyt me tarvitaan Ehkä mä soitan tosta. Kimillähän on tuolla kyllä auto, mutta mä soitan tästä. Meillä on rahaa. Meillä on 18.25. Hyvä määrä goligoita. Mä voin tästä kilauttaa piiriin ja... A metal payphone under a yellow plastic dome. You could use it to call someone, unless you're out of change. But I'm not. Siihen nojailemaan. Puhelin käteen ja... You hear the tone. The machine is inoperable. Dial a random number. Minkä takia mun pitää random numero? No, koilla. Calling. Still calling. This feels wrong. Yep. Should you be doing this? Ei. End of tone. Someone picks up. Oh my god. Pierre, is that you, Pierre? The voice is female and sound about 100 years old. It is not Pierre. Do you have any news about Pierre? Pierre is dead. Who is Pierre? He's my sister's grandson. He used to visit me as a lad. Fine young man. Pepsi Maxi on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. But who are you then? A salesman of some sort? Modern goods are rubbish and I can't afford them anyhow. It's a shame what you did to our country. Ei voileipäkakku oikein hyvä. Minkä takia ollaan vihaajia?
I don't know who I am. But who are you? Kyllä mä tiedän kuka mä oon. I was a baronet. Pause. There is silence on the other end. You won't get me, and you won't get my money. My money. Phone hanging up. God damn it. Disconnect tone. Onko tää kuin eri numero? Mä koitan sitä vielä. Calling. Kim kattoo tossa vierestä. Mitä Still vittua sitä calling. teet? What the fuck? Again? Seriously? Joo, mä yritän tästä. Someone with a masculine voice picks up. Joo, mulla on tiikeri samaan kanssa. Hello, Gerard speaking. Gerard? Hello, Gerard. Technically speaking, you're electricity. Is electricity there? I need to speak with electricity. Älä laita. What a douche name. Change it. Change your name. Okay. Is electricity there? No, but I got a feeling I'll kick your ass is gonna make an appearance. Vittu mikä Never call comeback. this number again. Have a good one. Joo, vittu kova comeback. Nyt loppuu kiusaaminen. Phone hanging. Disconnect. Ei, meillä loppuu rahat kyllä. Niin. Se olikin sellainen. Se oli sellainen hetki. Sellainen hetki meidän elämässä. Siis tuhottu, jep. Tää tarjosi meille jonkun pikasiirtymän, mutta kun mä en oo ihan täysin varma, että miten se toimii. Täältähän me päästään, eikö täältä? Päästään karttaan, mutta tätä karttaa ei ole. Mutta Mutta siihen tuli joku sellainen niinku, joku pikasiirtymän juttu. Mä en oo ihan täysin varma. Kun me täytyisi tuo. Ehkä me mennään vaan sitten. Mennään niin sanotusti apostolin kyydillä. Mistä kautta me päästään? Ja me kävellään, koska tää on niin upea peli, niin tässä voi kävellä. Mä en tiedä, täällä käynyt ollenkaan. Tää taitaa nousta tonne... Kas siellä jotain ihmisiä. Mitä helvettiä? There's a people in here. Mä tutkin ton. Bars covered on long dusty windows. Pitäisikö mun tosta saada 10 senttiä? Sehän sanoi, että mä saan jatkossa aina 10 senttiä. Mutta onko mulla ne housut jalassa? On, eikö ne on nää? Kingdom of Coins... mitä? Conscience. Siellä on jotain rubelia, mutta eikö tää vaan tulee tänne, joo. Tuolla me ollaan käyty. Kyllä. Mä juttelen noille. Et klikkaa noita ajatuksia. Eikö mä klikannut sitä? Siis ajatusta. Se meni ohi. The remaining windows rattle from a strong gust of wind. They're covered in a thick layer of grime. They must have been like this for 40 years. Try to see... can you make out what's inside? No. I won't even try. You know... He takes his glasses off. I had a partner once. They called him Eyes. Because he had to show me things. It's that bad. Okay. This partner of his, Eyes, things didn't end well. It saddens him to say his name. Don't even ask. He wouldn't answer. Maybe some other small talk. Can you still shoot, though? Well enough, actually. It's odd how that works. I'm no sharpshooter, but I passed my shooting courses 7 out of 10. Kova. Hyvä Kim. Ja samaan tien bänni. Mä mietin, että mikä ajatus siinä. Oliko se tuo ajatus? Kyllä näitä klikkaan koko ajan. You see, a once bright mural towering above you. The signage has peeled off over the years, but you can still make out Feld Electrical R&D. A slogan used to intertwine with the loops a long time ago. Now, only a shadow of peeled letters remains. It says, tomorrow is just a whisper away. Tomorrow is just a whisper away. Looks like tomorrow never came. Katon ton tuolta, mitä sanon siitä. Siinä on joku laatikko, sitten jotain mystisiä. Another power box. Nothing, it's empty, okei. Bam. Fence block, okay.
Hei, siellä on joku... Hei, tuo on se, kuka meidän täytyy löytää, ei kookki. Mut voinko mä ottaa... Tools. Ota nyt saatana sorkkarauta käteen. Ja vedät itses läpi niistä. Sieltä löytyy rahaa, 5,25. Ja sieltä löytyy kuule nosapettiä, eli se on sitä, mitä se käytteli. Tuo oli helttiitäimi. No niin, hyvä, kova. Näin se vaan meni. Nyt mä juttelen näille kahden, mä otan ton laatikon tosta vielä haltuun. Ja sieltä löytyy lisää rahaa. Eli meillä on jo 24, melkein 25 kolikkoa. Noniin, hei. Keitäs te olette? Minä olen poliisi. Mikael noticed the windows, especially with how there are no windows on the south side. This was to deal with. Mondo kans, jos et ole tutustunut, niin suosittelen kyllä, siis älyttömän hyvä. Ehkä justiin pelillisesti tavallaan vähän sellaista old school RPGtä, mutta... Ja samaten myös niinku mekaniikat ehkä vähän sitä old schoolia, mutta mun mielestä ne on aika hyvin tuotu niinku nykypäivän maailmaa. You officers, come to investigate the historic subtext of West Martinez? Ja sieltä Rotten Amigo päräyttää 2 vuotta. Hei, hyvää vuosipäivää. Iso kiitos sulle. Arvostan suuresti. Oh. Vipuselle kanssa oikein loistava. Ja tosi hyvä pointti, että epäonnistuminen on monesti ihan yhtä kiinnostava kuin onnistuminen. Jep, että se ei kuitenkaan ole mikään... Toki sulta monesti saattaa se tietty asia sit vähän niin kuin sulkeutua ainakin hetkellisesti, mutta se ei vaan ole tavallaan mikään se on niin kuin fail, vaan siinä yleensä jotain tapahtuu ja se monesti on myös aika huvittavaa. Hyvä esimerkki siis on esimerkiksi siitä, että yritätte hirtettyä miestä saada alas puusta ampumalla sen köyden. Tai mikä nyt onkaan hukkaisen sana, mutta sellaisella, no mikä se, no joku sellainen kiristysnauha tai sellainen, millä se on. Yritätte se ampua. Jos onnistuu, niin köysi menee poikki, jos ei, niin saa sitä ruumista. Mikä tekee tilanteesta tosi kiusallisen, mutta se kuitenkin niin jatkuu eteenpäin tavallaan tilanne siitä. Et se on ihan hyvä pointti kyllä, ettei tavallaan sellaista niinku hard failurea periaatteessa. Varmaan tietyissä kohdissa joo, mutta... Nice to meet you. Hold on, hypertext. Yes, hypertext. Young Carp and the collection of cultural hyperlinks. Okay. Wait, what? What's about the window before? Oh yes, so Mikael. They had to deal with monitor glare, especially in the summer. They still had vector monitors back then. That was 49 years ago. So they didn't have windows on the south wall. You and Kim know each other? No, I can't say that we've met before, but I've heard of Kim, of course. Okay. Mikael, say hi to the officers. Kova. Mikael's a little tired today. We spent all night trying to run Orbis on his radio computer. Have you heard of it? It's a programming language used in Grad. Quite tricky, but he wanted to play this Grad-made adventure program. We've been getting really into Worms lately. The man speaks in the artificial cadence of a professor, or someone who's been on too many radio shows. But I assume you're not here for giant worms when there are so many real things to see. Just as I was telling Mikael before, this is where the Coalition landed in 08. We could be standing on what is the most interesting landmark in Revachol West. This man is your half-brother. You feel it. But why? What's so fascinating about empty building? You look like someone who has money. Do you have any money? I'll read. Aha! But it's not just any empty old building. Raises his hand to the eyes and sprinting sun, warming the handsome face. All four of you admired the mural before you. What not a lot of people know is this used to be the R&D department of Felt Electrical. And Felt, which now sells ink cartridges mostly, was once a top dog in the turn-of-the-century cybernetics boom. Hold on. What's R&D? Mä en muista R&D, mistä se on lyhenne, mutta siis se on eikö se ole kuitenkin sellainen niin suunnittelu tai sellainen suunnittelutuotanto tyyppi juttu. Building looming over you. It looks old and weathered, with seagulls picking apart its stone and metal carcass. Bushy undergrowth has taken hold of Research the and development, juurikin. Some kind of bird has set up a nest on a broken windowsill.
Oostenrijkis Hollannissa. Festarit, kova. Itekään ehkä hirveän sinne festariin. Lähinnä sen takia, että siis käytännössä pelkään ihmisiä ja kotona on mukava olla. Niin vähän ehkä se harmittaa. Tietyllä tapaa justiin, kun nyt kun asuu Tampereella ja tietää, että täälläkin on tulossa niin kuin isoja tapahtumia, niin on sellainen älytön FOMO siitä, kun ei sillä tavalla niin kuin kiinnosta, mutta sitten jotenkin tuntee vaan välillä itsestä tosi ulkopuoliseksi, kun ei niin kuin käy missään eikä näe mitään. Niin. Jotenkin, niin. Se on vähän sellainen jännä ristiriita siinä. Apologies, it's an acronym for research and development. No sieltä se tuli. They don't use it anymore. You're probably more familiar with RTD, Research and Technological Development. En ollut kyllä. Mayor Kalpa, you are not familiar with that one either. This man is a bookhead. I don't think I've ever heard this failed electrical proceed. That's not surprising. Only a vestigial ink cartridge and ferrotape manufacturer remains. They started out as a midway electronics outfit in Königstein 2 centuries ago. After an aggressive move to Revachol, Feld became a global player in the emerging personal electronics market of the pre-revolutionary era. Tämä keskustelu nyt ei ollut niin mielenkiintoinen, mitä mä ajattelin. Meillä aika kuluu täällä, kun mä haluaisin mennä vaan raportoimaan ruumiin. Tricentennial was beating them in business machines. But Feld had an ace up their sleeve. Or should I say they were developing an ace up their sleeve? I'm mixing my metaphors here. What was that ace? It was here in Martinez, possibly in this very building, that they developed prototypes for a tape computer. What? A tape computer? An elegant folding mechanism of rollers and ferrotape ribbons, portable enough to be a take-it-home solution. Revolutionizing business machines, possibly even bring them to the average consumer, which is a feat of engineering even today's giants, Rehm, ICN and ZAM, haven't achieved yet. Indeed. What? The revolution! Revolution! Unfortunately, their moonshot project never made it to the market. Feld's move to Revachol backfired. The revolutionary government liquefied their assets and expropriated those very advanced prototypes, possibly from this very building, or one of the adjacent ruins. All of this was built by Feld, even a boardwalk. Wild Pines built Martinez proper as a resort for their middle management. Feld built this side of town for R&D. You're saying that Feld Electrical built this broadwalk? Yes, they even built a pleasure wheel, but that got destroyed in the war. Pleasure wheel? What the? A pleasure wheel? Jep. Mietin kanssa joku, en mä tiedä sitä makuuhuoneesta voi löytyä kyllä pleasure wheel, mutta... Perhaps reminded of a childhood memory. It's clear he would prefer there were a big wheel lighting up the coast. Mä olettaisin, että se olisi niinku, siis maailmanpyörä, mutta... Yes. To lure in their star engineers. This part of Martinez was nothing but reeds before Feld arrived. They had to make the prospect of living here attractive. It was supposed to become a global center for innovation in cybernetics. But history had other plans. What happened to the engineers and the company people? Oh, I'm afraid it didn't end well for the boys. But this story is a bit too dark for little Mikhail here. Now, if you were to ask about tape computers... What did the revolutionaries do with those advanced tape computers? They used them for military communications, but also to write and send out press releases. The most notorious example being Le Décret de Mars. Anteeksi, mitä? What was that? What's the Mars Decree? I mean the radio transmission sent out to news agencies and world governments by the newly created commune of Revachol on the 7th of March in the year 02. It's a beautiful piece of text, actually. A singer-songwriter I know, Charette, called it a love poem to Revachol on her political concept album, Bon Baiser dans ce Lind. You should read it. Every local library in Revachol stocks a copy of the decree. I tried to get Mikhail to memorize it. Tried to. Someone was much too interested in worms to be paying any attention. The kid takes a peek at the green and silver worm on the cover of the book, already forgetting about this part of the discussion. How did those tape computers work? Did they work like radio computers? Actually, no one knows. No one even knows what a computer made entirely of tape would look like. But word has it, they were very elegant, exquisite, alien-looking turn-of-the-century hardware.
10 years ago, I did a little freelancing, I guess you could say. I was a special consultant for an exhibition at the Humpty Dumpty Dum Center in Veldeport, Oranje. It raised the same questions, and we had lengthy discussions with Paul Ockerman, who was head curator at the time. This was before the twins Keith and Guy Juice joined the team, trying to... Wait, did he just say Humpty Dumpty Dum Center? Yeah, reaction speed hyökkäs sieltä yhtäkkiä kyllä. He did it. He said Humpty Dumpty Dum Center, like it's the most natural thing in the world. What the hell is a Humpty Dumpty Dum Center? And who the hell are Keith and Guy Juice? Encyclopedia on ihan pihalla. Aivan hukassa. Mistä vittu tää mies puhuu? Sun pitäis tietää. Sun tehtävä on tietää ja sä oot aivan pääpihalla. Okay, the Humpty Dumpty Dum Center. Paul Ockerman, Keith and Guy Juice. What are you talking about? The Humpty Dumpty Dum Center for Contemporary Arts. Allah. The exhibition itself drew on Lagerman's notion of memory, and so there were some parallels. That's why the head curator, Paul Ockerman, chose to... Nää on niitä pieniä juttuja, minkä takia mä rakastan tämän peliin. Kim, is he making this up? In fact, I'm not. Okei, me saatiin ajatus siitä. It's a place you can visit if you ever invaded Fort and are ever in the market for an exhibition space / contemporary art research center. Pakko katsoa tää tilanne. Elikkä niin Humpty Dumpty Dum Center. 42 minuuttia menis tän ajatustyön kanssa. Ja sitä niin, miettiessäni suggestionista lähtee 1 piste pois. It's Wednesday evening and something heinously exciting is underway. People have gathered beneath the billowing roof of an oddly shaped trophy building, sipping wine and exchanging opinions. 29 years old Wonder twins Guy and Keith Juice are the stars of the show, with their bomber jackets and white sneakers. Head curator of this art exhibition. It's the Humpty Dumpty Dummies event of the year. And all cool kids have RSPV'd. Where are you? If you're not there. Se on se juttu. But perhaps I should return to the tape computers. As I was saying, the device itself was very elegant, fragile even. One could write directly on the tape using a special chemical solution. The machine would then analyze the handwriting, perform operations, and project output onto a white screen. It was a beautiful, delicate thing. Made of black film and folding tape structures. Cool. Very, very cool. Though I understand the socio-economic causes of the revolution, it pains me to imagine the revolutionaries setting fire to this precious device. But so they did. The felt playback experiment vanished into the fires of 07. Yes, the official name of the prototype. Some sources report it as the Felt Playback Experience, but those are incorrect. Who knows? Maybe it was an accident, or maybe they didn't want the technology to end up in the wrong hands. Either way, they're all gone now. All 3 versions of the prototype. Nothing but debris and ashes remain inside that building. Joo. But of course, what else? Musta tuntuu, että mä uskon mä lähden tästä. No, thanks to you for having me in, little Mikael here to pick your brain. A very interesting conversation indeed. Siis ihan mukava oloinen mies kyllä, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Täällä lumimyrskyssä ovat ja... Humpty Dumpty Dumpty Dum. Puhuu selvästi Commodore 64 voi hyvinkin olla. Pääsenkö mä tästä läpi? Pääsen. Koska täällä oli tyyppejä. Täällä on tyyppejä, on tutkimassa. Ja musta tuntuu, että he ovat niitä, ketä meidän täytyisi metsästä. Tuolla kun laatikko, mä menen katsoa sitä. Siellä laatikossa varmasti on jotain hyvää meillä. Kuten... 45 senttiä tai ei, 0,45 reaalia. Kyllä siitä ilmeisesti tulee vähän rahaa. No boat in the boathouse today. Päästäänkö me tänne? Sieltä löytyy! Oversize Superstar Sunglasses. Otan kaikki messiin. Hiton kovaa kyllä. Nyt on pakko katsoa kyllä fashion.
Pakko katsoa fashion. Onko meillä siis... Niin, meillä on tosiaan kaljaa mukana myös, mutta mä en halua juoda sitä, koska me ollaan nykyään selvä. Sieltä... Okei, mun on pakko ilmeisesti laittaa tää ihan vaan sen takia. Okei, se lähti nyt. Noin, se lähti nyt kans pois. Okei. Eli Saver Fire Visual Calculus kyllä miinusta. Aika valtavat. Aika valtavat. Joo. Oversized Superstar Sunglasses. Is your own stardom too dazzling for your eyes? Can't bear to look at your own fabulous reflection in the mirror. Then these classic oversized sunglasses are for you. Vähän kyllä kans samastun härryyn, ettei koilla oikein peilistä hirveän paljon viiti kattella. Täällä kans joku majamökki. Siellä on myös joku laatikko. Katon 25-23. 25-33. Kyllä. Ilmasta rahaa. Ja euro 15. Mikä tää on? Otti autoseivin, mutta A scattering of bullet holes is spread across the cracked wall, reaching from one corner to the other. Okay. Even more bullet holes. Something definitely gone down here. 58%. Se saadaan kyllä visual calculusta lisää, eikö saadakin? Correct. The density of the bullet holes is unusual. Even in a general average bullet hole frequency in Martinez sense. Grim affairs. Meaning this is a lot of bullet holes. Looks like fully automatic rifle fire. Something you don't see these days. The lieutenant also nods. It is quite a scene. The two of you standing next to the broken wall of an abandoned building, nodding along. Two officers of the law against the world, nodding in unison. It is your source of power. The bond of camaraderie between you is palpable. Not even more. The lieutenant is nodding so hard it looks like his head is about to snap off his neck. Don't stop nodding. The lieutenant matches your nodding pace. He's a true professional at this. Oh. The nodding's reaching critical mass. You can't take this much longer, Captain. Keep nodding, goddammit! Stay the course! A small bead of sweat runs down the side of the lieutenant's face as he maintains his nodding. No siis me jäätiin nyökkäilemään siihen, koska se on mitä me miehet tehdään. Just one more nod. As the lieutenant takes out her handkerchief and softly taps the sweat off his temple, a faint crack echoes through the coast. Abort! No. Shit, it's too late. Abort. Sattu. Oh shit, fuck hell. Busted the neck, did you? Oh. Glad I stopped when I did. My neck was really starting to hurt. Don't worry, little man. Now we should get going. Joo, kyllä. Mä haluan ottaa tämän, mutta mä katson, että meillä on lisää visual calculus juttuja. Lisää visual calculus. Meillä itse asiassa jakso päättyy tähän. Hei! Jakso päättyy tähän. Seuraavassa jaksossa katsotaan, saadaanko me 58% heitto. Ja käydään katsomassa, oliko se tyyppi siellä, se kun meidän täytyy etsiä. Ja sitten käydään reporttaa meidän ruumis ja viedään se täytetty lintu, mikä me tuhottiin, niin viedään uusi lintu sinne baariin. Ehkä ne vihaa mua niin paljon. Nämä kaikki seuraavassa jaksossa. Kiitoksia aika paljon seurasta. Mun nimi oli Merkur. Tää oli palanen Disco Elysiumia. Jätä ihmeessä kommentti, tykkäys ja katso joku toinen video, mitä kanava siellä tai video ehdottaa sulle tai jotain vastaavaa. Nähdään tulevissa jaksoissa. Se meikäläisen puolesta. Moi moi!